Ja pahoittelut, ettei ole tullut video pitkä aikaa. Ja sori, jos tää kuulen taustani, koska meidän naapurit on pihalla. Ja me tehdään nyt kysymys- ja vastausvideo. Ja meillä on 11 kysymystä. Ja me vastataan nyt niihin. Ja eka kysymys on, monta kepparia teillä on? Siis meillä on 5 kepparia. Toinen kysymys on, missä tallin nimi on? Ja siis tallin nimi on siitä, kun niissä syntykirjassa on se Siltakylän talli. Sitten mä olisin, että voisiko toi Siltakylän talli tulla meidänkin kepparitallin nimeksi. Sitten mä olisin, että me ei haluta matkia, tai en haluta. Mut sit niinku me jotenkin siitä keksittiin toi KHT Ponikylä. 3. kysymys. Kauanko talli on ollut? Siis talli on ollut jotain 2 kuukautta tai 3 kuukautta. Niinku mä en ihan tarkkaa aikaa niinku tiedä muista. Ja 4. kysymys on, onko tallilla ollut joku muu nimi? Ja ei oo ollut. 5. kysymys on, kuinka vanhoja ootte? Siis mä oon 10 ja täytän lokakuussa 11 ja menen tosella syksyllä. Ja mä oon 11 ja täytän tammikuussa 12. Ja me mennään molemmat toselle samalle viikolle. Ja 6. kysymys on, missä paikkakunnalla talli on? Ja talli on Raisessa, Turun lähellä. 7. kysymys, missä rakennuksessa talli on? Ja siis tää talli on Leikkimäkissä. 6. kysymys on esteennätykset. Ja mun esteennätys on varmaan kuin 95 senttimetriä tai 100 senttimetriä tai 90 senttimetriä. Varmaan 90 senttimetriä tai 95. Ja mulla on taas metri. 9. kysymys. Vanhin heppa. Siis meidän vanhin heppa on Rusina. Ja mä en muista sen ikää, koska mä en ole mitenkään laittanut sitä ylös. Mä oon laittu meidän blogiin siitä kyllä semmonen tieto ja kuva. Niin, ja se on siis heppa. 10. kysymys on muut harrastukset. Ja harrastan jeppareita, sitten baletti, ratsastusta, yksin laulua. Ja mä harrastan ratsastusta, yksin laulua. Ja kepparia mä harrastan yksin laulua samassa paikassa ratsastusta. Eli meillä on melkein. Ja niinku silleen, meillä on niinku eri päivin kyllä ratsastus, mutta se niinku muuttuu samasta päivin. Kimppakysymys, eli 11. kysymys. Tykkäättekö tehdä varusteita? Siis mä en tykkää kamasti, koska mä en ois ikinä tehnyt mitään varusteita. Mut en mä niinku saattu tarkalleen tiiä. Mut en mä varmasti tykkää, jos mä tästä vaan sanon. Ja mä taas niinku silleen tykkään, kun mä oon tehnyt jotain just loimia, rinnaruisuiksi ja jotain tollasia just. Niin kyllä mä silleen tykkään ihan mut. Tää video ja seuraavaksi. Ja toivottavasti te tykkäsitte. Jos te tykkäsitte, niin pistäkää laittaa pöykätilassa ja tilata kanava. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!